Kerkka tulee jopa. Mitä sä haluaisit oppia eskarivuoden aikana tai mitä sä odotat eskarilta? Olisiko jotain semmoista, mitä haluaisit eskarivuoden aikana tehdä tai jossain käydä? Yliopistolla. Haluaisit mennä käymään? Joo. Joo. Mä oon käynyt, mutta mä haluan vieläkin käydä. Joo. Olisiko jotain muuta paikkoja, missä haluaisit käydä? Ulkona leikkimässä täällä esikoulun puistossa. Joo. No, olisiko jotain, mitä haluaisit oppia eskarivuoden aikana tai olisiko jotain semmoisia juttuja mielessä? Mitä? Olisiko jotain, mitä haluaisit oppia täällä eskarissa? Onko jotain? Haluaisin oppia ammattia. Aha. Mikä se ammatti sulla olisi mielessä? Lego tekijä. Lego-tekijä? Joo. Mikäs täällä on eskarissa ollut sun mielestä tähän asti semmoista mukavinta? Leikkiminen ja säkkituolien makaaminen. Selvä, kiitos. Niin mitä sä haluaisit esiopetus eskarissa oppia tai mitä sä haluaisit eskarissa tehdä? Haluaisin tehdä leikoilla rakentaa. Joo. Olisiko jotain muuta kuin rakentaa leikoilla? Vaikka leikkiä kavereiden kanssa. No, olisiko jotain semmoista, mitä haluaisit oppia esiopetus eskarivuoden aikana? No ainakin syömään. Mitä sä haluaisit eskarissa tehdä tai mitä sä eskarilta odotat tältä vuodelta? No, mä ainakin tahtoisin oppia enemmän lukea, vaikka mä osaan jo pikkusen lukea ja sitten me tahtoisin osata laskea 1000 ja sitten mä haluaisin tänne tulisi enemmän kivoja leikkejä ja että lepparit olisi lyhyempiä ja Mitä sä haluaisit eskarivuoden aikana tehdä tai oppia? lukemaan. Joo. Olisiko jotain muuta? Mitä sä tykkäät täällä tehdä? No, leikkiä Mm. ja sitten saada uusia kavereita. No, olisiko jotain semmoista, mitä sä toivoisit tänne lisää tai mitä sitä eskarivuoden aikana toivoisit, että olisi enemmän tai vähemmän tai Ei. sä oot ihan tyytyväinen? Olisiko jotain paikkoja, missä haluaisit käydä, missä et ole käynyt tai missä haluaisit käydä uudestaan tai Mä oon käynyt jo kaikissa paikoissa ja muistan ne. Mä tykkään eskarissa tehdä eskarin tehtäviä. Joo, onko jotain, mitä sä odotat esiopetusvuodelta tai mitä sä haluaisit eskarivuoden aikana oppia? Mä haluaisin oppia semmoista, mikä se olikaan? Mä haluaisin oppia tekemään paremmin kirjaimia. Mä haluaisin odottelen, että mä oppisin sitä. Mä haluaisin käydä kiasmassa tai eskarivuoden aikana. Joo, olisiko jotain muita paikkoja, missä haluaisit käydä tai olisiko jotain semmoista, mitä haluaisit oppia esiopetusvuoden aikana? No, mä haluaisin oppia lukemaan. Joo. Olisiko jotain muuta? Olisiko jotain muita paikkoja, missä haluaisit vierailla kuin Kiasmaan lisäksi? Luonnontieteellinen museo. Sitten mä näen muuten ihan oikeita dinosauruksen luurankoja tuolla Lontoolla.